WWF Suomen suomalaisen luonnon ohjelmapäällikkö Petteri Tolvanen. Itämerellä on hylkeitä, kuten tiedämme, mutta on myös norppia. Minkälainen kanta siellä on kyseessä? No, Itämerellä on kaiken kaikkiaan semmoinen 10-20 000 norppaa, ja se on semmoinen asia, että se on monelle tietämätön juttu kokonaan, että meillä on oikeasti kaksi ihan erilaista hyljettä Itämeressä. Runsaslukuisempi halli ja sitten vähemmän runsas etelässä jopa uhanalainen norppa. Minkälainen norppakanta Itämerellä on? Noin 20 000 yksilöä kaiken kaikkiaan. Suurin osa niistä elää tuolla Perämerellä, mutta sitten sen lisäksi meillä on täällä etelämpänä muun muassa Saaristomerellä ja ihan itäisimmällä Suomenlahdella sitten semmoisia pieniä uhanalaisia osakantoja, jotka on erityisesti sitten uhan alla. WWF:llä ja Tallinkilla on hanke näiden norppien hyvinvoinnin edistämiseksi. Minkälaisia asioita norppien hyväksi ollaan nyt tekemässä? No, norppa ja varsinkin nämä norpan eteläiset osakannat on hirveän huonosti tunnettuja, että niitä pystyttäisiin kunnolla auttamaan, niin niitä pitää ensin tutkia perusteellisemmin, kuinka paljon niitä oikeasti on, millä alueella ne elää, millä alueella ne pesii, mitkä tekijät niitä uhkaa niillä alueilla. Nämä on kaikki asioita, joista ei tiedetä vielä kovinkaan paljon.